Hyvät television kuuntelijat ja television katselijat ja radion kuuntelijat. Olemme nyt täällä Väksyn kanavalla meinaan. Ja meillä on nyt harvinainen onni saada nähdä ja kuulla ensimmäistä suomalaista astronauttia. Hyvää iltaa. Jaha, ja teidän nimenne oli... Kuinka niin oli? Ei niin, tarkoitin tietysti, että on. Voitteko muuten sanoa, mikä teidän nimenne on? Joo, kyllä mä sen voin sanoa, ei siinä mitään. No siis? No siis, minun nimeni on Santeri Pölkkyaho. Jaha. Ja te siis olette Suomen tasavallan ilmavoimien strategisen, atosfäärisen, planetaarisen, ekumenis, psykofiilis, pseudonyymisen avaruuskomennuskunnan ensimmäinen astronautti, eikö totta? Kyllä. Minä olen Suomen tasavallan ilmavoimien strategisen, atosfäärisen, planetaarisen, ekumenisen, psykofiilis, pseudonyymisen avaruuskomennuskunnan ensimmäinen astronautti, Santeri Pölkkyaho. Jaha, jaha. Ja siinä kaikki? Juu, siinä kaikki. No niin, herra Pölkkylähohan se oli. Pölkkyaho se oli, ja on vieläkin. Ja. Herra Pölkkylähohan, voisitteko kertoa meille nyt jotakin esimerkiksi avaruuspuvusta? Kyllä, tämä avaruuspuku on hyvin epämukava. Jaha. Joo. Tiedättekö, kuinka paljon se on maksanut? Tämä avaruuspuku maksoi 24 miljoonaa. 24 miljoonaa? Joo. Sehän on hirveä hinta. No ei se minusta niin kallis ole. Siihen tästä tuli kahdet housut. Niin, mutta minun mielestä sentään niin... Ja henskelit tuli vielä samaan hintaan. Jaa, no eihän se sitten niin kallis ole. No entä tämä? Mikäs tämä muuta? Onko tämä syöksykypärä? Minä toivon, että se ei ole se. Jaa. No voisitteko nyt kertoa, minkälaisia fyysisiä ominaisuuksia vaaditaan astronautilta? Astronautilta... vaaditaan hirveitä fyysillisiä ominaisuuksia. Jaha, voisitteko kertoa niitä lähemmin? Kyllä, minä voin. Ei siinä mitään. No? No juu. Astronautilta vaaditaan seuraavia fyysillisiä omituisuuksia. Niin. Ensinnäkin pitää olla erinomainen kuulo ja erinomainen näkö, jaha, myös ulkonäkö. Jaha. Ja sitten pää ei saa täristä. Ja pitäisi olla tasainen parran kasvu ja 4 jalkaa. 4 jalkaa? Älkää nyt puhuko soopaa. Joo, kyllä piti olla 4 jalkaa. Ne meinas nää ensiksi lähettää koira, mutta sitten ne tuli siihen tulokseen, että se on liian julmaa ja päätti lähettää minut. Ai jaa, no sehän oli hyvä. Millä tavalla tämä raketin lähettäminen oikein tapahtuu? No joo. Ensiksi tarvitsee asoittaa rekyylitasaimen jousiontelon osoitin niin, että kuplat peilaa vesivaassa. Jaa. Sen jälkeen painetaan antimagneettisen jalkavivun varapolin sivuun niin, että voidaan säätää häiriön poisto kytkin päälle ja vetää salpaustasutin irti. Ja? Ja siitä se sitten lähtee. Ai ja sitten koko komeus lähtee lentoon? Ei. Tämä toimenpide aukaisee ulko-oven. Jaha. No kertoisitko meille nyt, että... minkähän kysymyksen minä teille nyt tekisin... Voisitteko te itse ilman muuta kertoa, puhutaanpa sitten raketista vähän. Joo, puhutaan vaan. Kerran minä olin vaikeuksissa yhtä raketin kanssa. Ai täällä Väksyn kanavallako? Ei, kun tuolla Pölläsen tavaratalon leikkikaluosastolla. Jaha. No jos mentäis vähän toisiin asioihin, puhutaanpa itse lennosta. Tiedättekö, että valtiolle maksaa 700 miljardia tämä teidän matkan lähettämisen? Joo, mutta se ei ole kyllä mun syy. Mä sanoin niille, että mä voisin matkustaa turistiluokassakin. Jaha. No sanokaa, mitä mieltä muuten olette. Onko Marsissa elämä? On. Kyllä siellä on varmasti ihan mahdoton meteli. Varsinkin, jos sattuu tulemaan esimerkiksi lauantai-iltana. Jaha. Sitten minun tekisi mieli kysyä, että mitä oikein olette ajatellut... tehdä ajan kuluksenne tuolla pitkällä matkalla. Mitä teette siellä? Minä olen ajatellut itkeä hyvin paljon. Jaa. No entä sitten ruoka? Sehän on eräs päätekijöitä niin ikään. Kyllä, niin on. Juu, ne antaa mulle mukaan 450 grammaa ruokaa. 450 grammaa? Joo. Niin hirveä vähän. Kuinka te sillä pärjäätte? No, minä olen ajatellut syödä ulkona. Jaha.
No tuota, entä sitten kun te palaatte matkaltanne sieltä avaruudesta, niin mihin te laskeudutte? Minä laskeudun suurten kaupunkien alueelle. Ai mitä te tuolla tarkoitatte? Voitteko määrätä paikan noin tarkasti? Joo, kyllä se voi määrätä ihan tarkasti. Minä tulen laskeutumaan johonkin Oulun, Turun, Helsingin, Haminan ja Kuopion rajoittamalle alueelle tai sitten jonkun verran sen ulkopuolelle. Jaha, jaha. Ja te olette varma, että he saavat teidät takaisin maahan? Joo, kyllä ne varmasti mun maahan saa takaisin. Saas vaan nähdä, kuinka syvälle maahan. Jaha. No niin, herra Pölkkylaho. Pölkky-aho. Pölkky-laho, minun mieluisena velvollisuutenani on esittää teille radio- ja televisiokatselijoiden onnittelut siitä, että teidät on valittu tähän erikoislaatuiseen tehtävään. Haluaisin vielä kysyä, olisiko teillä jotain tärkeää sanottavaa Suomen kansalle? Ja ennen kuin poistutte joukostamme. Ei, älkää kuulkaa sanoa, kun poistutte joukostamme. Niin, minä tarkoitin, ennen kuin te nyt lähdette matkalle, niin tosiaan, olisiko teillä jotain tärkeää sanottavaa Suomen kansalle? Olis kyllä, kiitoksia vaan. Olkaa hyvä. Rakas koko Suomen kansa, älkää kuulkaa antako niiden tehdä tätä mulle.